Ensiapujoukkue on Suomen Punainen Risti ensiavun uusi koulutusmalli, jonka tavoitteena on vahvistaa junioriurheilijoiden ensiaputaitoja. Tavoitteena on 50 000 ensiapukoulutettua junioria tai joukkueen toimijaa vuonna 2028. Toisen auttaminen on koriksen yksi kulmakivistä. Kaatunut pelaaja nostetaan ylös siitä huolimatta, onko kyse omasta joukkuekaverista vai vastustajasta. Sama pätee ensiaputilanteissa. Uskomme, että ensiapujoukkueella voidaan saada aikaan suuri vaikutus. Junioriurheilun parissa opitut taidot siirtyvät koteihin ja muihin ympäristöihin ja kaikkien turvallisuus kasvaa. Kokemus tuo itseluottamusta, reaktiokykyä ja tilannetajua sekä urheilussa että ensiaputilanteissa. Harva nuori pääsee harjoittelemaan ensiaputaitoja ennen tositilannetta. Ensiapukoulutukset tarjoavat nuorille erinomaisen mahdollisuuden opetella elämäntaitoja. Kannattajakumppanit mahdollistavat junioreille näiden tärkeiden taitojen oppimisen. Yhdessä rakennamme Suomen suurimman ensiapujoukkueen. Varmista paikkasi kokoonpanossa.